Tervetuloa Varaa.comin video-oppaaseen, jonka tarkoituksena on auttaa sinua tekemään tarjouskampanjoita suoraan Varaa.comissa. Aloitetaan tarjouskampanjan luonti vasemmalta hallintapaneelista kohta tarjoukset, jonka jälkeen klikataan kohdasta lisää uusi. Seuraavaksi tarjoukselle on määritettävä otsikko. Otsikon jälkeen kirjoitetaan laajempaan tekstikuvauspalkkiin laajempi kuvaus tarjouksesta, muun muassa tarjouksen ehdot sekä lisäkuvaus tarjottavasta tuotteesta tai palvelusta. Sen alla on myös lyhyempi, tiivistetty kuvauspalkki, johon tiivistetään koko tarjouksen sisältö. Valitaan oikealta myös oikea kaupunki, jossa tarjouksen halutaan löytyvän. Kartan alapuolelta kohta lisää sijainti. Tähän lisätään sitten osoite, joka halutaan kohdistaa toimipisteeseen Varaa.comin kartalla. Lisäksi otetaan oikealta sopiva kategoria kyseiselle tarjoukselle. Lisätään myös tarjouksen normaali hinta, alennettu hinta sekä viimeinen voimassa oleva päivä. Sen lisäksi yrityksen tiedot, eli yrityksen nimi, puhelinnumero ja osoite, jotka tulevat sitten tarjouskuponkiin näkyviin. Lopuksi määritellään tarjoukselle kaikki mahdolliset hakusanat, joilla sen halutaan löytyvän. Tämän jälkeen tarjouskampanja julkaistaan ja kaikki on valmiina ja kuluttajat löytävät tuotteen sitten Varaa.comista. Kiitos!